Eli tässä niin sanotussa tempussa eikä... Tai no niin, en mä nyt tiedä, onko tää temppu, mutta vaan niinku tällainen, mitä voi käyttää. False cut, elikkä joku, no en nyt jaksa suomentaa, mutta false cut. Elikkä siinä on tarkoituksena se, että se näyttää siltä, että se homma sekoittuisi, mutta ei se oikeasti sekoitukaan. Me haluan ottaa tähän jonkun helpon kortin muistaa. Joo, patas on ihan hyvä. Sen kaikki muistaa. Elikkä, nyt sanotaan, että on tilanne sellainen. Sinä haluat, että pataessa pysyy koko ajan tässä pakan päällä. Jos et ole taikuri tai ihan sama, niin tätä voi käyttää vaikka kusetuksessa jossain pokerissa ja laitat sulle 5 ässää siihen, niin... Elikkä siis 4 ässää ja jokeri siihen, niin... Sitten oot silleen, joo, että annas me sekoitan näitä kortteja. Joo, okei. Huomaa siellä, mutta ei ne niinku oikeesti sekoitukaan. Okei. Joo, nyt me hukkasin se jo. Noin, koska minä tehnyt sitä äsken. Okei. Eli normisekoituksessa menisi sekaisin, tai normi tällaisessa, että normi nostois, mutta tässä ei mene sekaisin. Ainoastaan alla olevat ja keskellä menee sekaisin. Mut kuitenkin, nyt näette. Elikkä koko homma alkaa sillä. Se näyttää tältä, että sä otat ton päällimmäisen tossa noin, laitat sen tonne alle. Tässä vaiheessa sä pidät sit vaan siellä. Sitten sä otat uudelleen ton päällimmäisen, peukalolla otat ton ja heität sen päällimmäisen tuohon. Niin se pysyy siinä. Okei, hidastettuna. Tai siis no, sillä järkevämmin selitettynä. Elikkä paketti, vittu. Korttipakka pidetään tässä oikeassa kädessä. Näin. Keskisormi ja nimetön. Pakan oikeassa yläkulmassa ja peukalo pakan oikeassa alakulmassa. Okei, joo. Ja sitten etusormella näin. Otetaan tää ylin osa tästä näin. Ehkä 1/4 noin. Ei väli. Kunhan ne nyt ihan yli puoli. Ja sitten otetaan se tähän tälleen. Se pysyy tossa noin kivasti. Ei se lähde minneen. Noin pysyy tuolla, mutta etusormella nostetaan. Tää on swivel cut, muistaakseni, englanniksi. Sanotaan, että tää on etusormi nosto. Okei, ei sanota. Ja sitten se otetaan tohon noin, ihan sama miten, ota vaikka näin. Ei, älä ota noin. Ota mieluummin tonne noin. Okei. Tässä vaiheessa sun valittu kortti menee siellä pakan päällä, okei. Nyt se laitetaan tonne alle. Noin. Mutta ei suljeta sitä. Siinä voi pitää joko pikkurille noin välissä. Mutta siinä pitää kuitenkin jossain vaiheessa siirtää niin, että peukalo pysyy tossa välissä. Nyt minä näytän vähän niinku tällaista hyvää kulmaa tästä. Että se on noin. Se pysyy peukalo siinä. Tossa noin on se S. Okei. Sitten tässä vaiheessa selität vaikka hetken jotain, että sun päivä on mennyt hyvin. Okei, jatketaan. Noniin. Sitten teet sen uudelleen. Näin. Siinä on nyt 3 tollaista pakettia. Se voi olla vähän vaikea aluksi valita. Mutta otetaan se tohon. Ja sitten peukalolla otetaan tää keskimmäinen tästä. Pyörätetään se tohon ympärille. Noin. Ja laitetaan loput päälle. Noin. Nyt. Se pitäisi olla tässä. Otetaan vielä kerran. Elikkä sormet ja noin kaikki tuolla oikeassa reunassa. Nostetaan noin 1/4. Tonne noin nätisti. Kauniisen käteen. Laitetaan alle. Okei, päivä mennyt hyvin. You know. Paskapuhetta. Noin. Sitten laitetaan toi tonne. Elikkä tehdään uudelleen sama. Näin, mutta nyt ei laita sitä alle, vaan otetaan peukalolla toi tällä hetkellä päällimmäinen. Pyörätetään se tohon päälle. Sillä ei ole itse asiassa väliä, noin. Sillä ei ole itse asiassa väliä, että miten sen tekee. Okei, se on nyt tuo. Näin. Tulee toi tosta noin. Se voit ihan sama, se voit vaikka pikkurille näin. Jos se tuntuu sinusta helpommalta, pyöräyttää se siihen. Tai se voi vaan ihan ehkä niinku nostaakin tästä näin, mutta toi näyttää vammaiselta. Mutta okei. Ei sen ihmeempää. Nyt oli tarkoitus tehdä. Tein ihan läpää. Katsotaan nyt. Toivottavasti Oliver tykkää. Shout out to kuningas Olavi. Link in the description for his channel. Okei. Voidaan käydä vielä kerran hidastuksen. Tosta noin. Noin. Alle. Uudelleen. Teen vielä tästä kulkuun. Peukalo toi tohon. Okei. Se näyttää siltä, että se sekoittuu. Ja tää oli tällainen ihan aloittelijan tutorial juttu. Ja kiitos jos katsoit ja kerro mielipiteesi kommenteissa, oliko epic video. Ainakin cringe oli, mutta ei se haittaa. Toivotaan, että kuvakulmat onnellista. Oli nimittäin eka yrittämä. Kiitos, hei.